semmoista sählyn ilmaveiviä ja pikkasen tällaista pientä tasapainotemppua. Sählypelaaminen on hyvä aloittaa tämmöisestä kevyestä alkulämmittelystä. Mikä voit olla tällaista kevyttä seinää pompottelua. Joo, eikä meillä ollut siinä tarpeeksi. Otetaan tää pallo tänne kyytiin. Ja pientä tasat painoilua ja aluksi. Oh. Oh. Noin. Ei se niin vaikeeta oo tää tasapaino. Oh. Ja sit alkaa seuraava vaikea, haastava kohtaus, ilmaveivi. Katsokaa kaikki tarkasti, sillä tää pitää tehdä todella nopeasti. Oh. Tää on aika rankkaa, tästä tulee helposti hiki. Ja nyt toinen, sama liike, taaksepäin. Oho. Noin, voi vitsi. Tää meni vähän piloille nyt.